Hirvee. Hampaaton läski on maistamassa juustoportin maa artsinsukka keittoa. Tuossa jotain siemenekin tuli mukaan. Näitä minä en sinne kyllä laita sekaan, koska ne ovat aivan liian kovia. Tuo ei kyllä hirveän herkullista tuoksu. No, sikoitellaanpa sitä vähäsen ja otetaan sinne lusikkaan ja annetaan vähän blowchopia ensin, ettei ien pala. No ei tämä kyllä mitään herkullista ole. Ei oo artsin sukka nyt kyllä yhtään hyvää. Jotenkin yllättävän mautunen silti ei maistu hyvältä. Miksähän tämmösiäkin joku haluaa vapaaehtoisesti syödä? Olis tätä nyt saanut maustaa jotenkin järkevästi edes. Joo, en mä kyllä tämmösiä suosittele kenenkään ostavan. Ehkä jollekin vauvalle voisi tämmöset maistua. Vauvasuille. Mutta tykkää kaikesta mauttomasta ja litkusta. Joo. Arvosanaksi 0,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni koppiperkele siitä. Ei tehnyt hypyä tuokaa. Hyi. No, mukavat päivät. Se on morjes.